Tultiin nyt tänne järven päähän tänne Elekon toimipisteelle ja jätetään vanteet ja sitten nuo jarruhilppeet tänne ja ensi viikolla varmaan sitten hakee kun on valmis. Ei ole mitään kiirettä sen suhteen. Sit kun ilmoitetaan, niin mä tuun hakemaan ne. Eks niin? Käydään viemässä. Vanteet ja jarruhilppeet jätetty tänne ja me lähdetään Benkukaan jatkaa nyt matkaa ja tosiaan saadaan tästä sitten jonkinnäköistä pientä videopätkää kanssa, että minkälaisia vaiheita tässä on, niin tsekataan ne sitten kohta puoliin. Tässä nyt viikonloppu vierähtänyt jo muutamat päivät ja nyt on tosiaan vanteet ja jarrut valmistuneet, eli ne on maalattu. Annetaan Eleko kavereiden näyttää, että miten nämä vaiheet suoritetaan. Mä sain aika hyviä videopätkiä siitä ja mä tein siitä teille koosteen. Ja näette vaihe vaiheelta, että miten tämä käytännössä tämä homma kokonaan niin kuin meni. Ja mennään itse videopariin nyt saman tien. Hyvännäköistä jälkeä ja tosi tarkkaan otettu setti, isot pisteet siitä, että jaksoi nähdä vaivaa siinä samalla kun duunia teki. Nyt mulla on vanteet tässä vieressä ja jarrut tossa vieressä ja katsotaan ne nyt, että miltä ne näyttää tässä suoraan valmiina. Tänään olisi sitten ajatus vielä autotekille, että saatais renkaat vanteiden päällä ja sitten vanteet auton alle. Nyt aamulla mä laitan ne takajarrut sinne kiinni ja etujarru päivitetään sitten myöhemmin, kun mä saan adapterit sieltä jenkeistä noille jarrusatuloille. Sitten kun saa auton tässä nyt valmiiksi, niin olisi ajatus mennä lauantaina mahdollisesti penkittämään tää auto. Saatte totta kai heittää nyt jo vähän veikkauksia, että mitä veikkaatte, että mitä lukemia sieltä tulisi. Siitä ei ole vielä 100 varmuutta, että onko se mahdollista lauantaina, mutta näillä näkymillä olisi puhetta siitä päivästä. Ja lauantaina olisi ajatus korkata myös ajokausi, luvattu hyvää keliä, niin mennään sitten ajelemaan Chaserillä. Mutta siinä on meillä tämmönen tumman harmaa gunmetallin väri. Katsotaan tosta noin. Tosi hyvät näyttää ja tulee varmasti näyttää tossa autoalla tosi hyvältä. Siitä näkee vähän tätä väriä. On tommoista efektiä siinä myös. Ei ole perusharmaa. Tosi hyvät näyttää. Siihen lätkästään vielä sitten ne tarrat nyt aamulla kiinni, mitkä mä tilasin silloin. Siinä olisi jarrut. Siitä näkee kans vähän. Tosi kiiltävän oloset ja sitten on myös tommonen candy-efekti siinä mukana. Takajarrut isketään tänään tonne taakse paikolleen. Hyvältä näyttää. Oon tosi tyytyväinen, tosi hyvää jälkeä, tosi hyvällä aikataululla ja tosi mukavaa porukkaa Elekolla duunissa. Jos sä kaipaat omaa autoa vanteisiin, tukivarsiin, jarruihin, venttiilikoppaan, jotain väriin, niin laita ihmeessä tätä viestiä, niin ne hoitavat sulle sitten suhteellisen ripeällä aikataululla. Mut joo, mä heitän nyt takajarrut tonne paikolle ja sitten myöhemmin kun rengasliike aukee, niin renkaat sitten vanteille päälle ja vanteet sitten tänään vielä auton alle. Ei siinä
oikeastaan muuta hommia pariin. Eli tosiaan silloin, kun mä hommasin ne pultit ja keskilätkät, niin hommasin ne tarrat myös, ja ne tarrat laitetaan nyt paikalleen. Ne tuossa puheluksen yhteydessä lähti sitten matkaan, niin mä teen sen sillä, että mä saan kaikki samaa kohtaa, niin mä laitan ton reunaan tuohon vanteen reunaa vasten, ja sitten laitan se tuosta keskelle, ja vedän se siihen paikalleen. Kaikki vanteet samoin kohdistettu ja laitan siihen samaa puolaa, missä kaikki on ollut. Ja ne paikalleen keskilätkät laitetaan myöhemmin, sit, kun on renkaat päällä. Ne kumminkin tasapainotuksen yhteydessä muuten otetaan pois, niin mä laitan sitten, kun on renkaat päällä ja iskee sitten auto alle. Siinä olisi nyt niin kuin ensimmäinen paikallaan ja sama sitten noihin kolmeen vanteeseen. Nyt olisi niinku takajarrut kiinni, siellä satulat paikoillaan, levyt pitäisi tähän vaihtaa vielä jossain vaiheessa. Mä ajattelin, että voisi tilata ne tässä, mutta aina tuppaa jäämään se. Noi puristimet otetaan tuosta pois, kun mä rupean ilmaamaan näitä jarruja. Vanteet mä heitin tuohon markkikyytiin ja mä meen 8:30 tuohon autotekille, niin saa renkaat päälle. Ja sit mä ajattelin, että laittaa saman tien auton alle ja kurkataan, miltä sit näyttää. Saa ihmeessä heittää sitten mielipidettä, että oliks aikaisemmin parempi vai tää nykyinen väri. Tsekataan sitä kohtapuoliin. Eipä siinä oikeestaan, mä lähden nyt tonne autotekille päin. Katsotaan, minkälainen ruuhka siellä on. Mä menen vähän aikaisemmin, että ei oo mikään hullu pitkä jono. Tälleen sesonkin aikana varmaan aika paljon jengiä on siellä. No niin, nyt tuli tähän autotekille. Siinä on sitten vanteet, renkaat ja kaksi rengasta on jossain. Se meni taas tosi tehokkaasti. Siellä on nyt renkaat, vanteet valmiina ja nyt mä ajan auto sisälle ja ilmataan noin jarrut ja isketään vanteet alle. Tuossa on niinku vanteet laitettu alle. Siitä nyt näkee vähän. Nyt on sitä tummaa luukkiä kokonaan aika lailla. Etusatulat sitten vaihdetaan jossain vaiheessa, kun saadaan kaikki hilppeet. Ja mä ajattelin, että mä lähden tällä tänään himaa, siellä niin hyvä keli. Niin ei muuta kuin kotiin päin. Kyllä niin hyvä kelit, että ei olisi voinut parempaa nyt toivoa. Hyvä fiilis nyt lähteä tällä luukuttaa Hyvinkäällä päin. Ai vitsi. Hyvinkäällä nyt päästy ja tää nyt siinä on semmoista tummaa ulkonäköä, eli on semmonen koko tumma luukki. Valot tulee vielä sit totta kai vähän tummemmaksi ja pikkuhiljaa se rupeaa näyttää siltä, mitä itse on hakenut tältä autolta.